No niin, kattokaa lapset. Nyt lähtee podcast täys kehi. Influencerin ura lähtee tästä. Istun täällä hiihtohississä nimittäin. Tässä on hyvä aika. Se on aika influenssata. Tulin tänne Sundance-nimiseen hiihtokeskukseen. Tulin vähän snoukkaamaan itse asiassa. Kehitän itselleni snoukkaaja-identiteettiä. Snoukkaaja eli lumilautailija. Tässä on mun, kattokaa, mulla on lauta. Aito Burtoni. Mä luulen, että se on aito Burtoni. Ostin joskus kauan sitten halvalla. Ja sit nyt on ensimmäinen kausi pandemiakauden jälkeen. Ostin tota kausikortin tänne Sundance-nimiseen mestaan. Sundance-aurinkotanssi. Tää on sinänsä tämmönen aika pieni keskus. Utahlaisittain. Aina kalliovuorten mittakaavassa, mutta tämä on tietysti kuuluisa, koska näyttelijä Robert Redford omisti tämän toissa vuoteen asti. Ja Robert Redford järjestää myös, ei itse, mutta Sundance-instituutti, joka on kuuluisa elokuva. Harrastajille järjestää Sundance Film Festivalia. Myös Utahissa, tosin ei tässä. Paikankin nimi on Sundance, mutta ei tässä ole. Tässä on tämmönen luomakylä. Se festari varsinaisesti ei ole täällä, vaan tohon suuntaan 20 kilsa linnuntietä. Festarin pääpaikka Park City. Semmonen tietty pläjäys nyt yleisölle. Mut mä oon taisin alkanut snoukkaa tänä vuonna. Laskemaan myös suksillakin. Pitää muistaa, että täällä ei ole mitään muuta tekemistä. Varsinkaan talvella. Harrastaa vuoriurheilua. Vuori, talvi ja lumiurheilua. Hiksis voi istua ja influenssata. Tässä on sillä lailla ehkä kiva katsojien kannalta. Aika on rajoitettu. Sikäli, että kohta hyvätä pois hissistä, ei pysty enää jatkaa. Ehkä pystyy, mutta se on ehkä vähän epäterveellistä. Yrittää samalla influenssata. Nyt vähän pois tästä hissistä. Tää rupeaa snoukkaaminen pikkuhiljaa sujuu. Tää on tietysti myös helpompaa kuin toi suksen laskeminen. Vaikka tää on aluksi ihan sikavaikeita. Ekat 5 minuuttia. Ehkä vähän kauemminkin. Mutta jotenkin tässä on, tuntuu siltä, että tässä on vähemmän noita muuttujia suksilaskussa. Tietysti myös yksinkertaisempaa. Tuossa tulee toi ensimmäinen asema, jossa mä yleensä jään pois. Tai yleensä laudalla, jos mä olen suksilla, niin sit mä menen tonne ylös asti. Uskaltaudun, mutta nyt niin kuin huomataan, niin pitää lopettaa.